puolitoista vuotta koditon, 20 vuotta vittu holditon ja tämä jävä ilman koulutusta on. Mutta mitä duunamassa, ei ainakaan lattioita kuuraamassa niinku lammas laumas ja kaikki muukin massa, mutta paska pitää jollain tapas kippaa. Eikä alkaa flippaa, jos se polla kestä pitää bisse sippaa ja luoda rento meininki ympärille, jotain kiva kyhärille. Putkes keepoja totta kai se maistuu tykärille. Hyvä sitten silleen, ettei tarvi olla ilkeä koko klikki ympärillä. Meskaamassa pilveen välillä fiilis tuntuu raskalta, niin kysy meitsin vatsalta, tahtko kerää lisää kaloreita parit kaljalta. Eipä näytä tippuva eteen tarvittava avaimia, jolle voi ratkaista hommat päälle jää anemia. Kyynisyys missä on troppia päälle deliriumia. Sussa alkoholidouppia tunkittu täyteen valiumia. Ratkaisu avain sen löydän vielä tässä laifis. Ennen näkemättä näky loppuiko taimi. Aika joka kulki vielä hyvin aikoinaan. Mihin sen oikeanlaisen avaimen annoinkaan. Hissiisuksen helvetti vai lähteks maan päälle ses. Helvetissä olisimme pohjalla omassa elämässä edellises. Elementti käyty korkealle omaksi oloksi voitokseen. Vai hiivimmekö helvetin pohjan issukseen. Uusi päivä koittaa onneksi ja uusi aika huomen. Vai tuleeks sekin menemään sama rata juoden. Symbolina onko synkä korppi kotka onnen joutsen. Sen näen vielä kerran kuoudesta uudelle nousen. Totta kai noustaan aina, esim. Nytten sunnuntaina. Luvatussa maassa tukassa hukassa, luvatussa maassa hukassa, paskaa sukassa. Luvatussa maassa, luvatussa maassa, tukareiden alhaiden katse tukee roimat. Sitä deliriu fantasia, kaikki paska tippuu, mutta miksi ja minne ole maailman seniitti, niin kuin Babelin torni aikana et pääse Mesopotamia. Ennen kuin on se aika sisäästä nikkeli raasi luovu kaikesta. Muista kautta Perseuksen kodin haudattu. Nouse kuolleista haamut maksi auringon säteiden aika aamu asti. Aika zombit laahusta alhaisten katseiden tukareiden luvatussa maassa. Massa makkaa massa alhaisten katseiden tukareiden luvatussa maassa. You call the zoo.
Yeah.